Nyt on sitten taas teillä alkavan ruuan tai leivonnaisen vuoro, ja minä ajattelin, että nyt vaihteeksi sitten leivotaan. Ja minä olen löytänyt semmoisen ohjeen kuin tonnikalapiirakka. Ja sehän on sitä Kinuskikissan sivuilta, ja siihen tulee 125 grammaa voita, 3 desiä vehnäjauhoja, 1,5 desiä vettä. Tähän ei tulekaan leivinjauhetta, että minä taas kahtelin monia eri ohjeita, niin tämä ohje mukaan ei tule leivinjauhetta. Pannaanpa pois. Ja sitten täyten, niin 2 purkkia tonnikalla, ja minä ajattelin, että minä nyt tähän käytän tämän meksikanaa. Tonnikalla niitä on siinä just 2 purkkia. Sitten tilliä. Tuolla on tuommoinen jo vähän paleltuneen näköinen tilli. Mutta jos vähän siitä saadaan käyttökelpoista, niin laitetaan vähän tilliä. Ja sitten niin kuin se piirakkapohja, ensin tehdään se pohja ja painellaan vuokaan. Ja sen päälle laitetaan tonnikalat ja tilli. Ja sitten tehdään kastike. Ja siihen kastikkeeseen tulisi 2 desiä kermaa. 1 desi vettä, 2 munaa, 3/4 teelusikkaa suolaa ja valkopippuria. Ja minulla ei ole, tai on mulla ruokakermaa, mutta minä ajattelin, että minä en käytä nyt tähän kermaa. Minä laitan tätä turkkilaista jogurttia. Tässä on päiväys menossa kohta umpeen, niin minä pistän tätä sen 2 desiä. Eikö tuo liene sama asia? Kokeilla ainakin. Ja sitten meinasin, siis valkosipulia meinasin. Mulla on tässä isompi kynsi ja pienempi kynsi, että laittaisiko molemmat vai laitanko vaan tuon isomman. En tiedä, mutta siis muina mausteina on suola ja valkopippuri. Mutta laitan ainakin yhden kynnen laitan valkosipulia. Jes, ei muuta kuin laitetaan tuota pohjaa varten voi. No se on niin kuin muru, ei sitä vatkata, kun siihen ei tule kuin voita ja vehnäjauhoa ja vettä. Sekoitetaan kumminkin. Sekoitan vatkaimella, niin en tarvitse käsiä sotkeja nopeammin tulla. Siellä on nyt se voi, 125 grammaa pehmeitä voita, 3 desiä vehnäjauhoa ja tässä menee 1,5 desiä vettä. Vähän niin kuin pizzataikinalta muistuttaa. Ja tähän ei tullut pohjaa, ei tullut suolaa. Se varmaan tuosta tonnikalasta ottaa sen suolan, kun siitä kuitenkin immeytyy siihen pohjaan jonkun verran. Nyt minä taputtelen sen jauhotetuilla käsillä niin tuommoisen rengasvuokan pohjalle. Taikka tuon irtopohjavuokan pohjalle. Jes, se halluu ulos. No kerro, ulosko sinun pitää päästä? Elsa hyppäs. Menetkö sä vielä iltapissille? Niin, kun on jo tullut pimmeä. Mene vaan nyt, kun ei ole vielä kovaa pakkanen. Siitä se loppuviikko kohti kiristyy. Niin, pikkuinen. Viiliikin tuli. Viili tuli. Mitä se Elsa murajaa Viliille vieläkin? Niin, Vili tykkää Jessestä hirveästi. Jesse on kyllä niin kiltti, sosiaalinen, niin. Jesse ei tee kelleen mitään pahaa. Niin. Vili, kiltti poika olet, kun muistat, että Elsa on mene lähelle, kun Elsa ei tykkää siitä. No niin, lähetä. Sitten tuossa oli tuo salaattijuusto sitä varten, että minä ajattelin, että minä laitan, tässä ei kyllä mitään ollut lisukkeita tuohon tonnikalan rinnalle. Joissain ohjeissa oli minitomaattia ja joissain ohjeissa oli tota salaattiyrttijuustoa, niin minä tajan laittaa tuota. Vaikka 1,5 purkkia siihen tonnikalan kanssa siihen täytteeksi. Tämä on varmaan tämän piirakante on niin kuin yleensä niin haastavin vaihe, kun taputellaan tämä tähän
minä tuon 24 senttiä halka sieltä tuon irtopohjavuokan tuohon varasiin ja sitten kun minun tyylillä niin laitan sen leivin paperin siihen pohjalle, en mitään voitele. Niin sitten mä teen tällä, että pöydälle otan tämän leivinpaperin ja tässä on helpompi tämä taputella. Vielä helpompi olisi, kun ottaisin kaulimen. Aika kova taikina, mutta kyllä minä mittasin aineet ihan oikein. Melkein olisi voinut laittaa vaikka vähän enemmän vettä, mutta eipä mennä sooloihin. Niillä on joskus ollut tuhoisat seuraukset niille minun sooloiluille. Nyt se on siinä minun mielestä aika tasaisesti taputeltu ja sitten vaan nostetaan se tuohon. Ja koitetaan saada suurin piirtein sillä tavalla, että on joka puolella yhtä paljon tätä reunaa. Aika kiva. Oikeastaan ihan turhaa panin tuossa pohjan taputtelu tasotteluvaiheessa jauhoja. Ei olisi ehkä tarvinnut, mutta kun se on tullut tavaksi, niin sitä vaan tuli laitettua. Tämä on ihan onneksi en pannut enempää. Nyt jäi tämä reuna vaijaksi, mutta tällä laillahan sitä saa painelee ja siirtelee tuota massaa tuonne huomattavasti helpommalla olisin päässyt, kun olisi tämän kaulinnut, mutta näytetään nyt sitten tyyli, että ei kannata tehdä näin. Tämä on tämä huono vuoka, kun tässä aukii tämä salpa. No kunhan uuniin kestää uuniin asti. Ja uunista poiskin vielä mieleen. Joo, se aukii koko ajan, kun tätä painehan. Se on ollut ihan uutuutta. Tämä on uusin irtopohjavuoka minulla, niin uutuutta asti rikki. Tänne vie takaisin. Joensuun Prismasta ostin silloin. Oliko se nyt syyslomalla? No kyllä siinä nyt on sitä reunaa. Sitten minä pesen käteni ja luetaan tähän tuossa Kinuskikissan ohjeet on niin semmosia niinku tavallaan tavallisia, niin kuin minäkin aina teen, että yritän säästää tiskiä, niin siinä oli ohjeista tähän samaan vuokaan voi tehdä sen täytteen ihan huolella. Missä on tämän pohjan tehnyt, niin ei tule tiskiä enempiä. Sehän ohje oli, että nuo tonnikalat laitetaan ensin tuon piirakkapohjan päälle ja siihen sitten tilliä. Tässä on tilliä ja minkä sain siitä hienonnettua. Vähän niin kuin paleltunut. Tuo on siitä paha tuo minun jääkaappipakastin, kun siinä on tuo pakastin samalla moottorilla kuin jääkaappi. Niin tuntuu, ettei semmoista kohtaa löydy tuosta jääkaapin puolelta, että ei vihanneslaatikko ei mahu, kun siellä on kaikkea. Niin sitten, ettei nämä herkät paleltus, niin kuin tillin persotkin. Maku ihan hyvää, minä maistelin. Kunhan vähän saahan tillin. On mulla jauhet, kuivattua tilliä, mutta tuore on aina parempaa. Niin kun siinä ei maku nyt ollut kärsinyt, niin siellä se männöi välissä. Sitten niin minä en laita niitä vielä noita tonnikaloja tuohon piirakkapohjan päälle, ettei se vety liikaa, niin tehdään tuo kastike ensin. Ja joo, tää on niinku muistelin, näistä pitää vesi valuttaa pois. Täällä on maissia ja olikohan tämä nyt järkevä, kun ei ole kahta purkkia sitä tavallista. Täällä on maissia ja paprikaa. Ei se mitään. Minä valutan veet vaan näistä pois sitä toista, mitä minä viimeksi käytin, mihinkä minä käytin, niin sitä ei olisi tarvinnut. Niin siihen tuulihattujen suolaseen täytteeseen siitä ei tarvinnut, kun se oli ihan semmoista kuivaa. Mutta näistä valutetaan vedet pois.
Ja laitetaan vaan sitten. Toivottavasti nyt ei virhe laittaa tätä turkkilaista jogurttia, mutta mieluummin minä käytän tämän pois, kun kermaa laitan taas rasvasta. Tämä on rasvatonta. Niin. Tuostahan muuten saa, en ole milloinkaan muistanut ostaa rasvatonta maitoa, niin siitähän saa kans kermavaahtoa. Kun sille, minulle ainakin se on just jostain emäntäkoulusta sen iksi, kun se, että se on pientä ei silloin, kun minä olin emäntäkoulussa, niin rasvatonta maitoa ollutkaan. No, joka tapauksessa jostain minä sen on kuullut, että kun siinä on edellytyksenä se, että ne on ihan, se on ihan kylmää, melkeinpä niin kuin jäistä, että melkein ennen vatkausta kannattaa vaikka pakastimessa pitää vähän aikaa. Ei sillä tavalla, että jäätyy, mutta että se on ihan oikeasti ihan jääkylmää. Ja sitten samaten sanottiin, että niin kuin se kulho, missä vatkataan, ja sitten ne vatkaimen koukutkin kannattaa pitää vaikka pakastimessa vähän aikaa, että kaikki on niin kuin aivan jääkylmää. Niin silloin siitä tulee vaahtoa. Se kokeilla joku kerta, mutta jos joku teistä on sitä kokeillut, niin sanoo, okei. Vinkkiä viikon varrelle. Täällä on nyt se turkkilainen jogurtti, noin 2 desiä. Sitten sinne meni desivettä. Sekunnin sadasosan mielessäni ajattelin, että eikö käy, että hyödyntää nuo tonnikaloista valutetut vedet siihen, mutta ainakin se värjää, koska näissä on nyt paprikat ja maissit ja muut, niin se värjää ainakin, eikä ei lauteta. Siinä on nyt esi vettä. Tässä on ihana työskennellä tässä minun työpöivän ääressä, kun tässä on nämä jakkarat, saa istualtaa tässä vaiheessa jo työpäivän päälle, niin ihan hyvää tekee. Sitten 2 kananmunaa. Nämä on nyt näitä isoja, mutta kun ohjeessa ei sanota isoja tai pieniä, niin silloin laitetaan mitä huushollista sattuu löytymään. Kananmunan kuoret menee tuonne. Minä en laita kananmunan kuoria tuohon lämpökompostoriin. Laitatteko te? Ja minkälaisia kokemuksia, kun minä äitikään ei laittanut. Siis äiti säästi kaikki kananmunan kuoret niin paljon kuin hän leipoki, niin hänellekin tuli paljon kananmunan kuoria. Säästi kaikki kuoret, kuivatti ne ja sitten jauhoi ne hienoksi muruksi. Ja minun mielestä se kukkapenkkiin laitto, että laittoiko se siihen, kun ne oli hienonnettu, niin vettä. Sitä jatkokäsittelyä minä en oikein muista, miten se teki, vai jauhoko se ne hienoksi sen takia, että se pistikö se sillä tavalla ne kompostiin sitten, että ne niin kuin nopeammin muuttuu siellä mullaksi. Ei minun mielestä, kun minun mielestä se käytti, niin kuin, siis eikö se ole kalkkia, nuo kananmunan kuoret, niin se käytti ne. Taisi ottaa vetteen ja sitten kukkapenkkiin kesällä kukkien kasteluveteenä. En tiedä, se on joku varmaan Marttojen niksi, kun meidän äiti oli Martoissa kymmeniä vuosia, oli puheenjohtajanakin. Nyt siellä on siis tuo turkkilainen jogurtti ja vesi ja kananmunat. Ja sitten se 3/4 teelusikkaa suolla. Ja nyt on mulla tämä virallinen teelusikka. 3/4, eli reilu puoli. Moi. Tonnikalastakin tietysti tullut. Jaa, eläpäs menee vielä lusikka pois, kun sitten piti laittaa valkopippuria. Tämä ruppi kohta aivosta. Tämä on kyllä valkosipulijauhetta. Nyt oli väärä pussi. Minäpä pengon kaappi. Ei meinaa tulla videon teosta mitään, kun niin paljon aivastuttaa tämä valkopippuri. Ei ole määrästä mitään. Muuta kuin, että jonkun verran, niin pistetään nyt vähän. Onko liikaa, jos on 1/2 teelusikkaa? Ei ole vähän vajaa. Pannaan vähän vähemmän kuin valkosipulia kuitenkin. Ihan mahdotonta, miten
Käypi tota sieraimia. Sitten minä otin tämmöisen muovipurkin, minä sekoitan tässä nuo tonnikalat, kun eihän niitä oikein kai tuohon suorilta, vai onko tämä niin, tietysti jos tämä ei ole palana, niin täällä on pavut ja kaikki tässä, minä en tätä muistanut ollenkaan, vaikka minä olen aika paljon tätä käyttänyt. Minä sekoitan ne tässä purkissa, että kun eihän tuossa pohjan taikinan päällä voi enää näitä hämmentää mitään hullua. Niin ne meni ne mausteet, se valkopippuri ja suola, niin tuon kastikkeesta puhuttiin ohjeessa, niin sen kastikkeen sekkaan. En tiedä, miten te koette helppona roolinne, kun työ vaan istutte ja katsotte, kun meikäläinen täällä tuusaa. Ja niin, että meillä on mitäkin, tai olette näkemättä mitään. Mutta tämmöinen oli nyt tarkoitus, että mä tässä niin kun nämä pehmennän, kun näähän on tämmöisiä, vaikka oliko nämä nyt paloina. Ei tässä lue kuin tonnikalaa, meksikanaa, niin ne on vähän hienonnan näitä tässä. Ja tässä sekoitan sinne tuon ruohossipulin ja tillin ja ruohosipuulin. Olisi mulla ollut sitäkin. Tillin ja valkosipuulin. Ja sitten paanko nuo salattijuustotkin tähän vai? Salattijuusto voi pikkusen noita kuutioita niin ripotella sitten tuohon tonnikalamössön pinnalle. Hyvä. Nyt alkaa olla sitä vailla, että kasataan vaan koko komeus. Eli tonnikalat ja tilli ja valkosipulin sekoitin keskenään. Jokainen laittaa sitten mieleistään tonnikalla. Tää on kyllä, minä olen kyllä tykännyt tästä meksikanasta. Noin. Sitten tasoitellaan. Tullapahan väriä, kun on noita maissia. Ja sitten laitetaan näitä yrttijuustokuutioita. Niin tähän päällimmäiseksi, sepä mulla jäi pois, tullut vielä tietysti juustoraaste. En pane enempää. Saapa se tonnikalalta maistua. Ja sit, jaa, mut tuliko tähän? Eihän tähän tullut tähän kinuskikissa. Ei, kun se on taas johonkin toiseen. Tuli. Äläkää tehkö niin kuin minä sanon, tehkää niin kuin kinuskikissan ohjeessa lukkee. Sitten tämä kastike tähän päälle. Taitaa mennä kaikki. Eikä haittaa yhtään. Mä maistelin tätä kastiketta, niin ei tältään, ei maistu kyllä kovin paljon. Ei ole hirveän suolasta, eikä se valkopippurikkaan maistu. Eikä tarvihekkaan, kun tonnikalassa on makua. Sen näköinen se on. Nyt minä laitan se uuniin ja peukut pystyy, että se onnistuu, eli hyytyy. Nyt vaan odotellaan, että saadaan maistiaiset, niin ja nähdään, miten se paistuu. Niin minä luen tätä ohjetta vielä uudelleen, missä täällä ohje on. Tonnikala, helppo tonnikalapiirakka. Grammaa voita tai margariinia, 3 desiä vehnäjauhoa, 1,5 desiä vettä. Täyte 2 tölkkiä tonnikalapaloja öljyssä
yksi ruukku tuoretta tilliä. Ja sitten päälle se kastike, eli 2 desiä kevytkermaa, 1 desi vettä, 2 munaa, 3/4 teelusikkaa suolaa ja 1/4 teelusikka valkopippuria. No sitä mä niin vähän reilummin. Klikkaa polluraa edessäsi kun pohja. Nypi margariin ja jauhot murumaiseksi seoksiksi. Lisää vesi ja sekoita nopeasti tasaiseksi. Painele taikina voidellun pirsvuuhuan. Halka sieltä on 24-26 senttiä pohjalle ja reunoille. Täyte valuta tonnikalasta ylimääräinen öljy ja levitä piiras pohjalle. Silppua päälle tilli. Sekoita kulhossa kerma, vesi, munat ja mausteet. Ja minähän laitoin sen kreikkalaista jogurttia, kun se on vaan turkkilaista, mutta kyllä. Oho. Noin, kaada vuokaan ja kypsenä 200 asteessa 30-35 minuuttia. Suojafoliolla pinnan saatua sopivasti väriä. No sitä ei ole vielä tehty, mutta sitten on kokeile myös näitä. Pippurinen tonnikalapiirakka, tonnikalaa riisipiirakka, kevyt tonnikalaa kasvispiirakka, tonnikalaa guiche, chilitonnikalapiirakka, paprikatonnikalapiirakka. Täällä on ihan valtavasti täällä Kinuskikissa niin kuin jokunen teistä kommentoikin, että ihan parhaita ohjeita on tällä. Niin kyllä minäkin olen tykännyt. Minä nyt sellailen kyllä niitä ja näitä ja puntarpäitä, mutta ja sitten teen vähän omia sovelluksia, mutta tämmöinen oli tämä. Siinä on semmoinen tonnikalapiiras, siis se oli 1/2 tuntia ensin ja kello pärähti, minä katsoin, niin se oli ihan, siis näytti, että on ihan kypsä, eli oli hyytynyt jo. Ja pikkusen, minkä näkee tuolta reunoilta, niin oli jo paistunut. Mutta siinä ei ollut minkään valtakunnan väriä, niin minä sitten tein semmoisen tempun, että minä pistin ihan pikkusen juustorasteen murusia ja viskelin tuohon pintaan. Ja nostin, sehän paistettiin siis 200 asteessa, mutta minä nostin sitten 250 ja pidin semmoisen 10 minuuttia. Sille, että pinta alkoi ruskistua ja sai tuommoisen värin, niin nyt se on minun mielestä paremman näköistä. Voi olla, että maku olisi ollut ihan sama, mutta pitää siinä nyt vähän jotain näköäkin olla. Että en tiedä, oliko viisasta korvata se kerma sittenkään tuolla turkkilaisella jogurtilla. Että sekö se teki siitä niin värikkään, tai värittömän. Mutta jäähtykön nyt, niin sitten me vaan maistellaan, ei siinä muu auta. Nyt sitten ollaan maistelupuuhissa, enkä sen verran vaan otin irtopohjavuokan reunusta irti, että sain leikattua siitä nätin viipaleen. En ota tästä pois, kun on helpompi kuletella ja säilyttää sitten tuossa vuokassaan, ja sitä paitsi en ole muistanut ostaa. On se vaikea muistaa ostaa niitä kakkupapereita. Mutta siinä on piiraka. Aika kosteelta näyttää tuo pohja, mutta ehkä se ei kuitenkaan sitten ole toivottavasti liian kostea. Ei auta kuin maistaa. Meinasin, että teen tähän salaatin kylkeen, kun iltaruuan asemasta tai päivällisen asemasta tätä nyt syön, mutta minä söin jo sitä puuroa tuossa sillä aikaa, kun tämä paistui, niin tämä on nyt vaan jälkiruokana. Tuoksuu ainakin valtavan hyvää taas huushollissa ja ei hullumpaa. Ihan niin kuin hyvä suolaisen piirakan vaihtoehto. Kivasti maistuu tuo fetajuusto ja pohja on oikeastaan ihan sopivaa.
Nämä fetajuustot, taikka nämä juustokuutiot, antaa hyvää makua. Olisi ollut aika, ei mitenkään houkuttelevan näköinen, jos en olisi laittanut tuota juustoraastetta. Ehkä seuraavan kerran, kun teen tai teenkin tätä toisen kerran, niin laitan toisenlaista tonnikallaa. Entä nyt paha ottaa sitäkään, mutta varmaan ihan perinteinen tavallinen tonnikala, niin käypi paremmin. Hyvä. Ihan käypi ruuvan asemassa, ei aina tarvii olla tekemässä jotain oikein ruokaa alusta loppuun. Tämä on vähän niin kuin oikotie. Ruokajuomana on vettä. Hyvin on maustunut tuo pohja. Vaikka se oli ihan simppeli pohja, kun ei ollut kuin vettä, vehnäjauhoa ja voita. Minäpäs jään nautiskelemaan tonnikalaa piirakasta ja toivotan teille taas hyvää loppuiltaa ja tulevaa yötä ja huomenna on jo keskiviikko. Heippa!